Foodcampin ajatus lähti liikkeellä pari vuotta sitten Lyonissa Paul Bocusen nimeä kantavassa kilpailussa. Ja perusajatus lähti siinä henkilökunnan ruokalassa, kun kaikki tuomarit istuu sulassa sovussa, lasi viiniä ja hyvää ruokaa edessä, niin ammattikollegat sitten kysyivät, että milloin he pääsevät Suomeen kalastamaan ja metsästämään. Ja siitä se pikkuhiljaa lähti se kipinä, että mitäs jos järjestetäänkin kollegoille tänne Suomeen sellainen tapahtuma, jossa me käsityöläiset tehtäisiin meidän huippuraaka-aineista ruokaa. Ja siitä Foodcamp lähti, että me ollaan mahdollista ja niin meidän alkutuottajille, vähän teollisuudelle ja sitten kokeille. Vaikka siellä on huippuosaajia ja niin ruoanlaiton kuin taiteenkin alalta, niin se pitää olla sellainen rento, jotta ihmiset oikeasti pääsee nauttimaan ekaksikin siitä miljöstä, mikä on ihan aivan mahtava. Ja sitten niin kuin tuntee sen niin kuin kaikilla aisteilla, mitä siellä tapahtuu. Siellä ei ole tarkoituskaan pönöttää ja olla niin kuin ihmettelemässä, miten se porkkana on tällainen tai miten se taide, vaan ihmiset pitää aidosti nauttia siitä hetkestä ja tilanteesta. Mänttää oli luontevaa siinä mielessä, että meillä aukeaa uusi ravintola Mänttän Serlachiuksen taidemuseon yhteyteen ja se on kuitenkin tuossa meidän niin kuin vilja-aittojen ympärillä ja jolloin raaka-aineet elokuussa sieltä saatavina on se sitten kalat, sienet, riista, vilja ynnä muut, niin ne on parhaimmillaan sieltä. Ihmiset, jotka tulee Foodcampiin, niin saisi kokea semmoisen niin kuin rauhallisen hetken oman itsensä kanssa siellä nauttia luonnon ääressä huipputaiteesta ja hyvästä ruuasta ja juomasta, niin mä toivon, että se ehkä vähän tämän kaiken kiireen keskellä myös antaisi sitten sitä omaa aikaa itselleen ja mä uskon, että ainakin rennompia ihmiset on palatessaan takaisin omille paikkakunnille.